Tervehdys taas. Tänään mulla on teille surullisia uutisia. Anttuboin kanava on poistettu ja mulla on kurkku kipeä. Tässä pitää tietää, että kurkkukipu johtuu aina liiallisesta munan imemisestä ja taudit kuten angiina ovat vain tekosyitä, ettei kaverille tarvitsisi myöntää imeneensä Big Black. Mutta sitten asiaan. Te saatattekin muistaa Anttuboin mun muilta videoilta. Unsubatkaa Ed Speaks. Se on jo hullu. Montako eksää sulla on ollut? 36. 36 eksää. Kuten noista äskeisistä klipeistä näitte, Anttuboi on suuri alfa, mutta valitettavasti Anttuboin massiivinen mela oli YouTubelle liikaa ja hänen kanavansa poistettiin. Tässä on muuten 5/5 Filthy Frank musiikit taustalla. Vaan Jonnet muistaa Filthy Frank. Mitä mä aloittaisin nyt tähän? Anttuboi kanava, Anttuboi sysi kanava poistettiin, koska olen liian gangsta käyttää sitä kanavaa. Mä yritin myös haastatella Anttua tästä aiheesta, mutta haastattelu meni suurin piirtein näin. Onks tää? Kuvaat sä? Joo, kuuluuks paimmin nyt? Mut saanko sanoa, siis kuvaat sä vielä? Siis mä kysyin, kuvaat sä? Musta on tullut ES-holismi. Tää on suurin asia, mikä on tapahtunut. Saanko mä koikkaan aikaa ES? Tämän jälkeen puhelu päättyi katastrofaalisesti. Niin pahasti, että mä en voi edes tässä kertoa, miten se päättyi. Mutta mä pyysin kuitenkin Anttuboita kuvaamaan videon, jossa hän selittää, miksi hänen kanavansa poistettiin. Mä saan ilmoituksen YouTubesta. YouTube ei anna mua enää käyttää Anttuboi-sysi käyttäjää. Hyvä pointti on se, että tuun tekee lapsiystäväisiä videoita nykyisin. Ei tule enää mitään tosi aikuismaisia videoita. Ja vähemmän kioilua ja tälleen tulee olemaan. Joten kaikki suuret Anttuboi-fanit. Käykääs tilaamassa Antun uusi kanava, OG Anttuboi. Ja sitten voitte samalla tilata tämän kanavan ja joo. Hei hei kaikki lapsukaiset, hei hei!